Hyvää päivää rakkaat katsojat. Tervetuloa seuraamaan uutta videota. Tästä videosta tulee oikeastaan aika sairas, koska tänään seurataan Jokrateksen keikkapäivää. Jonella on tänään keikka Helsingin On The Rocksissa. Ja tänään tutustutaan vähän, että miten homma toimii Jonella niin kuin keikkapäivän sisällä, mitä se duunaa. Kysellään vähän kysymyksiä. Ja koska en pysty itse kuvaamaan ja selostamaan kaikkea, niin tänään on juontamassa kautta kuvaamassa myös herra, joka ei ole koskaan huhujen mukaan voittanut Hutun keittoa koululiikunnan pesäpallotunnilla, Ossi Palonen. Terve! Ja minulla on mikrofoni. Päästään tosiaan seuraamaan tänään Suomen terävimmän kielen kärjen omistajaa. Ja jopa sairasmielistä läisestä. Odotan innolla. Olen tehnyt hänen kanssaan pitkään töitä, joten tää tulee olemaan lasten leikkiä. Kiusataan poikaa vähän myös sillä sivussa. Mennään näille. Tervetuloa messiin. Tänään minulla on musiikkikeikka. Ja monet on miettinyt, että kuka se on se tyyppi niiden biisien takana. Siellä on eri tyyppejä, mutta yksi hahmo, joka esiintyy monesti siellä, on virkailija, joka on itse asiassa tässä. No heipä kaikki. Mulla on kiva olla täällä, paitsi välillä ei oo kiva. Sitten mulla on semmonen kappale kuin I'm Good, mikä tarkoittaa, että minulla menee hyvin. Niin tässä minä olen sen nauhoittanut ja virkailija on tuottanut tällä pahaisella läppärillä, eikö vaan? Kyllä vain. Meillä meni pitkää aikaa. Kyllä maailma on pieni. Ajatella, että tuotte kaveran kanssa tähän huoneeseen, niin niin paljon tarinaa Ossi, löytyy kuitenkin. Kyllähän räplää mitään. Tämä on hauska, että tämä tuli puheeksi, koska mulla oli tullut kysymysboksiin kysymys. Että sano kolme asiaa, mitä virkailija on opettanut sulle elämästä. Virkailija on opettanut sulle, että ei tarvitse olla musiikillista koulutusta, että voi menestyä musiikillisesti. Virkailija on opettanut mulle, että ei tarvitse olla hyvää toimivaa läppäri, että voi menestyä musiikillisesti. Virkailija on myös opettanut mulle, että niin kuin tavallaan sanomatta mitään voi ärsyttää toista tyyppiä. Kattokaa nyt tätä. Joku siinä saa. Tiedätkö näin tämä tarkoittaa? Mä oon ollut sen kanssa samassa huoneessa. Mä oon siis allekirjoitan 1000%. Siinä on joku. Eikä tää ole mikään dissi, koska Polonen esim. Niinku ärsyttää ihan vitusti, kun se puhuu. Niin. Mutta siis äijällä on just joku tämmönen. Mitä? No vähän huumorilla häilä. Konde! Nähdään illalla. Mitä joo moro, onko sulla lippu? Hä, mitä vittua kodimaan? Mulla on keikka, onko nää tulossa vai et? Ei oo lippua. No mut niitä saa vielä, käykö ne ostaa? Ei oo myyty loppuun vielä. Ei oo myyty loppuun vielä, aiotko ne ostaa lippu? Sulla on kaverilla keikka. En mä tuu, mutta mä en sano tää pahalla vaan siksi kun mä en halua tulla. Okay. Mä kävin hakemaan Maurolta eilen mun keikka-asun. Kuva siitä on tässä. Ja mä tarvin jonkun, mä ajattelin katsoa, että onko jotakin asustetta, mikä mätsee siihen, joku lippis tai ehkä kengät. Niitä me lähdetään metsästämään. Ai että. Elikkä siis Maurahan teki mulle niinku likaisia juttuja. Okei, okay, tuo kuulostaa huolestuttavaa. Se on tää vaaleisini valko, musta. Niin kato, heti silmään pistää niinku asiat nimeltä niinku tämmönen. Mm-hmm. Se olisi näppi, se olisi helppo. Mm-hmm. Ja eikö ihan tyylikäs? Oh. No tietysti olisi kiva, että nuo slopat. Dunkit. Jep. Tuo on muuten aika fresh. Nyt mennään katsomaan, että miltä näyttää ammattilaisen työ. No peremmältä vaan. Totta kai meiltä löytyy kenellekin kaiuttimet. Tietysti. Sitten meiltä löytyy Don Poron maalaama Pusha T, eli mun suosikki räppäri, mistä kaikki on aikana lähtenyt. Shout out Don Poro. Sitten meiltä löytyy laatikko EP Chaini levällään. Paha. Kuinka on sitä säännetät? Se on kaunis. Tää on rare. Tää on sairas juttu. Tän arvo vaan nousee ja nousee. Kelta kultaa. Näitä valmistettiin aikanaan muutamia. Joitakin kappaleita, en muista paljon. 100 euron kolikko. What? Silloin kun markat vaihtui euroksi, niin tämmösiä valmistettiin pieni erä. Täällä on piano. Vähän tulee soitettua. Täällä on Dom Perignon. Mä otan saman Mi Amor. Totta kai meillä on Rapi SM plakaatti ja sitten Don Poron maalaama alkuperäispainos Rakkaudella Pablo EP:n kannesta. Tää on hieno kans. Sulla on vaan yksi tommonen Rap SM taulu. Mutta sä brändät itseään kolminkertaisena Suomi Rapin. Kyse on niinku tarkalleen sananmuodoista. Mä oon 3 vuotta ollut Rapi Suomesta. 3 vuotta putkea. Ja se johtui siitä, että koronan takia peruttiin. Kahdet kisat mun jälkeen. Elikkä tavallaan kolminkertainen, koska mä olin 19 mestari, mä olin 20 mestari, mä olin myös 2021 mestari. Niin, ymmärrän, että jotkut voi kiistellä tuosta, mutta no, ei se raketti tiedetä. Mä oon ollut niinä 3 vuotena mestari, niin silloin mä oon. Kyllä nää on siinä. Ymmärrän, mä ymmärrän todella tarkkaan.
Kyllä. Varsinkin tuntee äijä, niin näillä sun näkökulmilla tää on selvä kuin pläkki. Kyllä. Mut sit mulla on teille lahja. Lahja pojille. Oh my god. Laatikko EP T-shirts. Elikkä paita on siis tämän näköinen. Siellä on minä kauheuksien keskellä. Hei, katsopa minkälaisia tauluja tuolla on saanut tuo ukko. Nää on siis ihmisen piirtämiä käsillä. Hyvä taide pistää ihmisen hiljaiseksi. Vaasana. Let's get it, bro. Jos ei halua kuolla Helsinkiin, niin mihin haluaisitte päättää päivät? Syyt. Teitä teititellään tämän kysymyksen muodossa, mutta vastaa vaan. Kiitos. Mä haluaisin päättää mun päivät mahdollisesti, todennäköisesti. Eihän mä nyt osaa ennustaa vielä. Mutta olettaisin, että johonkin kotikonnuille tai johonkin rauhaisaan paikkaan. Elikkä Ouluun tai mahdollisesti jopa Kuusamoon, kuka tietää. Penni on kysynyt, kuka on Jonen lempiartisti? Vaikea sanoa yhtä. Siellä on Drake, siellä on Kanye, siellä on vaikka ketä. Pusha T, niin kuin sanoin äsken tuossa taulukeississäkin. Pusha T. No sitten on ihan perus tällainen, milloin liityit ihan just Imus gängiin? Heinäkuussa 2021. Mikä on parasta elämässä just nyt? Aika paha. Rakkaus ja eläminen. Ja Pesosen Henkka. No Pesosen Henkka. Miltä tuntuu olla lyric genius? On se niinku katsojan silmissä, tietenkin kuulijan silmissä, mutta ja kuulijan korvissa sanotaan näin, mutta on se mukavaa. Ei se varmaan huonota tuntuu. Ja on se taakka myös tietyllä tavalla. Niin. Mä en voi heittää, hypätä biisille, heittää niinku ihan velliksi sitä hommaa. Niin. Mutta hei, tää on ehkä lempikysymys mun mielestä. Ja tää on kans vähän tämmönen syvällisempi. Jos kilpikonnalta ottaa kilven pois, onko se silloin alaston vai koditon? Ei kumpikaan. Kilpihän tavallaan niinku, sehän ei oo itsessään sen koti. Toki voi myös ajatella, että koska se kilpi on hänessä alituiseen kiinni, niin ei se ole myöskään niinku asu. Ei se on niinku vaate. Mitkä on Jonen haaveet musiikin suhteen? Riku kyselee. Mä sen verran oon niinku kuitenkin narsistinen, että mä haluan olla arvostettu siinä, mitä mä teen. Eihän tuo ole sillä lailla kuitenkaan narsis. Tai... Ei, se on semmoista tervettä niinku, huomion kaipuut. Se kuuluu näihin hommiin. Mä haluan, että jos mulla on lahja, jota mä treenaan ja mihin mä käytän aikaa, mä pidän siitä, että ihmiset noteeraa sen. Niin mä haluan pystyä tekemään tätä silleen eläkseni omana itsenäni isosti. Pääsenä. Haluatko sä esitellä sun DJ? Pesos Henkka, Suomen seksikkäin DJ. Vanha kunna. Kemiin oma poika. Kauan te olette tehneet yhteistyötä? Paras kemiläinen juttu, mitä on ikinä tuotu tällä planeetalla. Okay. Jope Ruonan sun jälkeen. Niin, Jope Ruonan. Kauan te olette paneet hommi? 2017 kesästä. Eli miten? 7 vuotta. 7 vuotta. Onko... Menee nopea. Näin, jos vähän tulevaisuuteen katsoo, niin onko mitään 10 päivässä suunnitelmia? On. Ruissin päällä vai? God damn it! Meillä oli Oulussa puista piknik silloin 2017. Ennen kuin oltiin tavattu, niin tavattiin treeneissä ja sitten keikalla. Ja sitten 10-vuotis olisi ruissi tai blokit 3 vuoden päästä. Mitä veikkaat? Monta keikkaa oot tehnyt Väisäsen kanssa? En mä tiedä, ehkä 50 varmaan. Onko mitään semmoista ikimuistoisinta keikkaa, minkä oot heittänyt? Hyvä kysymys. Ei. Kaikkea on ihan pitun lukossa. En mä oo mikään tubettaja. Uskot sä? Mä en oo mikään tubettaja. Tätä on kysytty 1 000 000 kertaa, mutta mikä oli se laukaiseva tekijä, mikä saisit aloittaa musiikin teon ja miten tähän pisteeseen päädyttiin? Milloin ajattelit, että mä oon tuo äijä, kuka menee noille lavoille, ketä 1 000 000 ihmiset tulee kuuntelemaan ja katsomaan ja hurraamaan? Musta tuntuu, että tähän on vastattu 1 000 000 kertaa. Mä aloitin musan teon freestyle-räppäämällä ensin. Muistatko ensimmäiseen barseen sama? Mä muistan, että Serkku linkkasi mulle, YouTube oli sille uusi. Ne oli Rudolf vastaan Kajo. Räpi SM 2005 finaali. Ui, 2005? Joo, Serkku linkkasi sen. Sitten me alettiin battlään sille, että me opeteltiin ne ulkoa. Niin kuin me räpättiin ne niiden. Toinen oli Rudolf, toinen oli Kajo. Okay. Toinen oli Armo Murha, toinen oli Are. Niin kuin niitä oikeita battleja. Siis kuka tää sun Serkku on? Fimi. Oikeesti? Joo, joo. Mitä vittu? Joo, no niin, kyllä Fimi. Mä oon tottunut sanoa ton tarina, että mun Serkku. Joo, joo, joo. Nykyään se on Fimi. Niin. On se aina ollut Fimi. Niin, mä en oo Rion jälkeen kertonut tuota tarinaa. Joo, joo. Niin nyt sä tiedät, että Fimi. Okei, joo. Okei, Väisänä. Kaikki hyvin, sulla on settilistat kunnossa pikkuhiljaa. No, mä en oo kirjoittanut mitään vielä, mutta on paperi. No mutta pikkuhiljaa paperi on kuitenkin kaivettu esille. On ja tussi on, kaikki on. Okei, sulla on myös täällä
muitakin kavereita lauteilla. Joo. Mä piti soittaa Gabrielle, että liput ei mene kaupaksi, että tuukse Jeesaan, niin Gabrielhan tuli. Vähän tuli. Okei. Hoitaa homma, suoraan Tampereelta. Come on, omalla junalla vielä. Kyllä. Tää ei ole halpa reissu. Mä mietin, että miten se kaveri ei tiennyt, mutta 50% menee omiin juniin ja Tampereen miehiin. Joo. Ootteko te siis Tampereella? Joo. Kyllä mä oikeesti asun Helsingissä, niin, mutta se kuulostaa vaan siistimään. Aivan. Jos ihmisten niin kuin katsojia, jotka ei ole kuullut, pitäisi käy kuuntelemaan yksi sun biisi. Jep, toinen vittu on näkyy. Mikä se olisi? Toi on paha, mulla on joka lähtee biisi. No se on hyvä biisi pois täältä. Mutta mun oma henkilökohtainen suosikki, niin jos joskus saa masentaa, niin Mahdoton rakastaa kannattaa käydä kuuntelemaan. Okei, okay. Mahdoton rakastaa. Kyllä. Se on hyvä, mä oon samaa mieltä, se on munkin lemppari. Tämä on varmaan 11-vuotiaan Emili unelma. Nyt se alkaa. Täällä on aika eeppinen meininki silleen, jos miettii. Jone, you're the man oikeesti. Tää on aika siisti. Ajatuksi helpommin kuin Ikean. Jäbät räppää juttui, mistä ei niillä ole mitään ideaa. Bro, miksi sä yhdistät sen väkivallan sun nimen kaa, vaikka oot herttainen jäbä. Okei, miten vaan. Sä voit leikki pahisti, jos se parantaa sun oloa. Ethän sä voi olla oma itse, sehän olis nolo. Mä oon sama jäbä vieläkin, mut vaan vähän väliä. Kerron biitin päällä, mitä mietin ja ryövin takas mun kolo. Mut kuka mä oon kritisoimaan ketään? En kierrä stadia, mut aivot rullaa silti noidan kehää. Tästä ruletista jokaisen hilun vaan koitan kerää. Sit päivää varten kun herään, jään yhtäkkiä voita enää. Pari kultaista ajatusta on poiminut raamatusta. Rakastan kaikkiin, mut ressaan et miettiks ne samaa musta. Mä kannan tuskaa, mut kasvatan kannatusta. Ihan sama kuin hätä, mä en itteni anna kusta. Mä en voi. Jone-merchia myynnissä. No oikeesti leijat pajat lähtee meikällä melkein joka päivä sen käyttöön. Näitä tullaan myymään jatkossa keikoilla. Niin kauan kuin paitoja riittää. Mä veikkaan, että nää menee jossain vaiheessa väkisinkin loppuun. Toivottavasti meikästä tulee Jone henkilökohtainen paitamyyjä ja keikkablogaaja. Se olisi helmeä. Ainakin Raumalla ja Oulussa lähdetään, tai meikä lähtee remmiin grindaamaan. No, tää oli ihan hullu setti. Mä rakastan nää jätkiä lavaalla. Miten ne ottaa kaikki haltuun. Sitä on ihan, sitä on aivan älytöntä. Mä voin sanoa mitään, suosittelen ihan pituusta. Keikka takana, oikein hyvä fiilis. Jengi oli niinku hyvin messissä torstai-illaksi ja mulla on niinku kiitollinen kiva olla. Joo. Oikein, niinku, oikein positiivinen kokemus. Oliko teillä kiva? Sanoin jo kameralle aikaisemmin, että tulee hymyhuulille, kun jätkät pitää lavalla settiä. Mä oon Jokrates, käykää kuuntelemassa mun musiikkia ja jos ette käy, niin se ei haittaa mua ollenkaan. Käykää jos haluatte. Jos niinku käytte, niin mä oon tosi kiitollinen ja ei muuta kuin hyvää yötä teille. Muistakaa nukkua hyvin ja syökää hyvin ja pukeutukaa hyvin. Koko vuoden isoin spektaakkeli tulee tapahtumaan Oulussa 12.10. Lokakuuta. Jos haluatte nähdä lisää tämmösiä keikkavideoita, että pyöritään Joneen kanssa, tehdään tämmösiä semilöysiä. No tää oli aika tryhardi, mutta voidaan tehdä löysempiä vlogeja. Niin kommentoikaa alas ihmeessä. Ottakaa Jone musaa haltuun. Luukuttakaa sitä niinku viimeistä päivää. Mä ainakin luukutan. Ja toivottavasti nähdään keikoilla. Me tilataan safkaa, tilatkaatte kanava. Hyvää yötä, moro. Mulla on laskuja, mihin pitäis tyhjentää tili. Silti kruisaile mini, enkä ressaile midi. Joku tuo mulle gini ja mä tarjon vielä tipin. Se väitti, et se on liikaa, mut mä sanoin no biggie, no biggie.